Euracon on vahva suomalainen perheyhtiö. Valmistaa tuotteita Raumalla omalla tehtaalla. Päätuotteet on kahvisuodattimet, leivinpaperit, Eskimot, foliot, foliovuuat, elmukelmut. Otin pojat huoneeseen ja kerron heille, että ei tällaisen. Mä sanoin, että sit pitää myös olla toimitusjohtaja. Että joko se on jompikumpi teistä tai sitten me otetaan ulkopuolinen. Näin. Mutta yritys niin kun tulee teille, niin silloin Klaas katteli Peetä, se meni ehkä 50 sekuntia, niin Klaas katteli Peetä ja sanoi, ota sä se homma. Ja sitten Peetä sanoi, no voisin mä ottaa ja se oli päätetty silleen. Euraconin PT eli päivittäistuotteiden myynti- ja markkinointipäällikkö Sari Koivulahti työstää yrityksen suurta brändiuudistusta. Meillä on tällä hetkellä meidän brändejä, meillä on useita brändejä, ja mitkä on suhteellisen vahvojakin. Bruno ja Bruno-perheeseen kuuluu leivinpaperit, kahvinsuodattimet. Ja sitten meillä on esimerkiksi Eskimo-tuoteperhe ja siihen kuuluu sitten on folio ja foliovuokaa, on grillitikkua ja tämän tyyppistä. Ja sitten on elmukelmu. Euraconin brändiuudistus selventää muun muassa yrityksen tuotteiden yhteyttä. Kuluttajalle ne on vaan ne on tuttuja tuotteita. Me ollaan nyt päädytty siihen, että se on Eskimo-tuoteperheellä, millä me jatketaan eteenpäin. Meillä on erittäin vahvat tuotemerkit ja miksei me pystyttäisi niitä hyödyntämään entistä enemmän. Ja esimerkkinä, että jos itse asiassa Eskimo täyttää nyt 50 vuotta ensi vuonna, ja jos nyt 50 vuotta on tuotepalvelu kuluttajia ja loppuasiakkaita, niin miksei se palvelisi seuraavat 50 vuotta? Täytyy ikään kuin katsoa, että mikä on tavallaan se tämän päivän juttu. Hyvänä esimerkkinä nyt voi sanoa, että tässä muutaman vuoden aikana niin leivonta on ollut aika lailla nousussa. Et ei niinkään se pullan leivonta, vaan kaikki tämmöinen muffinsit ja koristelut, kakun tekeminen, kakun koristelu ja tämmöinen. Ennen tehtiin pullaa ja nyt tehdään sitten hienoja kuorotettuja muffinsseja ja muuta. Brändiuudistus koskee yhtä hyvin yrityksen päivittäis- kuin Horeca-tuotteita. Horeca tarkoittaa hotellien, ravintoloiden sekä catering-yritysten puolta. Liikevaihdollisesti ne on noin 45% molemmat. Ja sitten on 30% tai 15% se on kasvava, on elintarvikepakkaukset, jotka on oma sektori. Rauman Lapissa sijaitsee Euraconin tehdas. Täällä on työssä 70 henkilöä. Kotimaisuus, suomalaisuus on sellainen asia, että sitä moni ihmettelee ja kyseenalaistaakin, kannattaako. Toiset lähtee Kiinaan, toiset Viroon, toiset sinne ja tänne. Ja me ollaan Suomessa ja me uskotaan siihen suomalaisuuteen. Olemme Suomessa ja meillä on tehdas Suomessa. Ja se on mun mielestä semmoinen, mitä voin kenelle tahansa sanoa ylpeänä. Ja siinä on myös erittäin positiivinen kaiku maailmalla. Euracon on perheyritys. Omistajaperheen jäsenet ovat aktiivisesti mukana yrityksen arjessa. Kyllä se näkyy sillä lailla tietysti, että kun veljekset kuljeskelee tehtaalla, niin oikeasti näkee omistajaa välillä. On se siinä ihan positiivinen asia, että näkee, että heillä on tahtoa kehittää ja pitää tätä yllä. Ja kun korostavat suomalaisuutta, niin sehän tarkoittaa sitä, että he haluavat pitää tehtaan pystyssä. Jotenkin semmoinen lämminhenkinen tulee sieltä, että kun tietää kuitenkin, että on perhe, niin se hitsaantuu jo, johtoporras hitsaantuu jo yhteen siellä. Että kyllä se mun mielestä heijastuu sitä kautta, että heillä on semmoinen lämmin henki jo siellä juurillaan, että omat rahat kiinni ja oma perhe siinä, niin uskon, että jaksaa tai antaa lisää pontta siihen yrittämiseen. Me halutaan kierrättää, koska kierrättämään me säästetään. Ja toinen on tämmöinen vastuunkanto. Me halutaan ihan yhteiskunnallisesti vastuullinen firma. Nähdään, että sillä on arvoa sinänsä.
Mutta toki sitten tuotteissahan se on ensisijaisen tärkeä ja se itse asiassa tulee koko ajan tärkeämmäksi. Ja meidän niin kuin pääsääntöinen raaka-ainepohja on kuitupohjasta. Eli mistä tehdään sitten paperia ja kartonkituotteita. Ja se on niin kuin me nähdään, että siellä se painopiste tulevaisuus on. Euracon kehittää voimakkaasti vientiään. Kyllä me vahvasti uskotaan, että meillä on annettavaa vientipuolelle ja ei se ole vain usko, vaan toki viimeiset vuodet osoittanut, että myös pystytään toimimaan ulkomailla. Viennillä on meillä tänä päivänä noin 15% liikevaihdosta. Meillä on noin 15 aktiivista vientimaata. Lähtien Pohjoismaista toki, mutta Englanti, Saksa, Pohjois-Amerikka, USA. Klaas tietää hyvin, miksi viihtyy Euraconissa. Konkreettisia tuotteita, oma tuotanto, tosi mielenkiintoinen, tärkeä asia, konkreettinen asia. Ja tietenkin sitä kautta, kun tuli osakkaaksi, niin homma tuntui vielä enemmän niin kuin omalta. Eikä sitä ajattele kuin työpaikka, vaan se on osa niin kuin jokapäiväistä elämää ja olemista.